Tällä kertaa me mahdollisesti jatketaan siitä, mihinkä jäätiin. Eli nyt sitten pitäisi, kun tuo ryytö on kotiin saatu, niin laittaa se leimakuntoon. Tältä se näyttää. Se alkaa tietysti sitten auton pesemisellä. Sankoihin vähän pesuainetta kanssa. Nuon, että sitä piisaa. No sitten kun se on siinä hetken olentunut, niin ottaa vaan harja käteen ja rohkeasti vaan hinkata joka paikkaan. Ja joku tietysti olisi varmaan huuhtonut tämän ensin. Ja siellä kotona joku katsoo ja sanoo, että ei autoa noin kuulu pestä. Niin minä pesen oman auton justiin niin kuin huvittaa. Tämä on sikäli erikoista, että mä nyt ylipäänsä pesen autoa. Tää on liian suuri auto pestäväksi. Tässä on liian paljon peltiä. Ei tää oo kivaa. Joku voisi sanoa, että ei tänne oven väliin tarvittisi ja sisustahan vettä pruutata, mutta tämähän on maastoauto, tähän pitäisi kestää pieniä vesiloiskehia. Tuliko tästä nyt puhuras? No ei siitä nyt puhuras tullut, mutta eipä hän enää sormet tartu kiinni, kun koittaa konepeltiä. Sitähän tietysti kans sanothan, että ei tänne saa vettä pruutata ja suojaa sähkölaitteet hyvin, niin näin. Sinne ei näy tietystikään sinne kamerahan, mutta täällä on tällaisia pähkinöitä, niin mitä lie puusta tippunut tai orava kantanut tai kuka lie. Pestähän pois. Jotakin saattoi irrota, kun tämä pesuvesikin on tällaista. Kyllähän se kun näin riittävän kaukaa katsoo, kun se on vielä märkä, niin se näyttää melkein kiiltävältä ja puhtahalta. Tämähän on alun perin vihriä ja tässä on sellainen juomapeliauto kaupan päällä, että kiertelee ja kattelee ja aina kun näkyy vihriä, niin saa ottaa yhden ryypyn. Ei muuten pääse etupuskurista kylkiä pitkin takapuskurille, niin on jo juovu. Ja heti sitä pitää olla sitä Amerikan romua ruuvaamassa. Kuskin puolelle ei toimi käsijarru ja pakoputki vuotaa tuolta moottorin alta, niin ne on ainakin pitää tehdä ja mennään tänne takaluukkuun ensin. Sitten lapset, niin kun te pistätte auton tunkin päälle, niin älkää ikään menkö sinne auton alle, jos ei se ole pukilla. Joku kädet riittää sitä renkahan pyörittelyssä jo. Ja. Tässä näin. Siinä on hyvä paikka pukille. Pistäkää aina pukki alle. Niitä on liian paljon ihmisiä jäänyt alle, kun tunkki on vettä. No niin, käsijarru ei toimi. Mä veikkaan, että täällä on säärin jumissa. Meillähän on tässä työkaluja. Kun tämä jarrukilipikin sellainen, että älä väännä liian lujaa. Kuulostaa siltä. Joo, sitä ei väännetä. Miksi nämä aina pitää olla jumis? Aikani kuukaa takkusin. Sitten silmä katsoo, että tässä oli tällaiset prikat, jotka pitää niinku tätä rumpua paikallaan sanoa. Oli. Nimittäin 2 kappaletta oli. No nyt. Tämähän näyttää nyt sitten siltä, että tämähän ei oikein hyvältä nyt näytäkään. Tämä tarvitsee taakse jarrurummut ja elikkä kengät tarvitsee ja onkohan meillä jonkunlaista akselitiivistehen vuotoa tuolla mahdollisesti. Tästä tulikin vähän pidempi remontti kuin mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että tuolla on ollut vaan säärintä ruuvaamalla, mutta ei, tämä vaatii kengät ja uuden tiivistehen. Voi paska. Omia osavarastoja ja jäämistöjä aikani katteltua, niin tulin sitten siihen lopputulokseen, että tehdään tällä lailla näin. Pannaan tuo kansi tuohon päälle ja manatahan sitä sitten ja päädetään tilaamaan tähän jarruosia. Tämä sai nyt sitten päätti tämä takajarru, että tämä saa nyt sitten molemmin puolin uudet kengät. Nyt niitä odotellessa, niin
Tuonne pitää kontata alle tekemään uutta pakoputkia sitten. Jäin siinä sitten ihmettelemään tätä pyöränaukkoa ja pistin käden tänne ja kokeilin vetää näin. Ja läpi. Siitä lähtee nyt tämä muovi sitten, tämä lokarilevike pois ja mitä kauhiaa sieltä takaa paljastuu, niin mä en tiedä, haluaisinko mä edes tietää. Se nähdään pian. Tietystikään ne tähtipääruuvit, mitkä tätä pitää kiinni, niin ei kaikki lähde irti millään. Joku poraamaan sitten. Mitähän kauhiaa täältä alta paljastuu. Nyt mä näytän ja jos tämä video katkee, niin siellä on jotakin, miten mä en halua näyttää. Helppohan se on sanoa, kun en tämä lähde irti. Rutina on kyllä ikävän kuulua. Hups. Joku perkeleen ruuvi vielä johonkin. Ei paha ollenkaan. Mä luulin, että tämä olisi aivan täynnä pelkkää vaan ja ainoastaan ruostettu. Mutta siellä on ihan pelliä alla, kuulkaa. Viat rajoittuu tänne kynnyksen päähän. No se olikin helpotus. Ja kuten näette, niin tämä on ollut vihriä joskus tämä auto. Tuli käytyä varaosaliikkeestä hakemassa uudet jarrukengät ja stefat tuonne perään. Ja tämähän tietysti tämä vetari pitää vetää tästä pihalle tästä akselista. Ja sehän menee sillä lailla, että tuolta perästä irrotetaan se keskitappi tasauspyörästöstä ja painetaan akseli sisälle ja sieltä otetaan sellainen sokka pois. Ja sitten akseli lähtee vetämällä pois. Ja tästä operaatiosta nyt tästä perän purkamisesta tullut paljon kuvat otettua, mutta yllättäen 27-vuotias autos niin oli joitakin hieman ehkä ruosteisia pulttia. Seuraavaksi sitten pitää ottaa peränkoppa auki ja jos tiedätte miltä haisoo paska, niin paska ei haise niin pahalta kuin peräöljy. No joo, keskipyörästön eli tasauspyörä... Ai jumalauta. Tasauspyörästön keskitappi on nyt irti ja sokka sieltä pois tiehensä ja nyt pitäisi lähteä tämä akseli ihan tälleesti näin vaan ja tähän olisi pitänyt ostaa näköisesti sellainen korjauslaakeri. Tuossa on se ura ja tässä on se sokka ja se on siellä niinku nuon vaan. Seuraavaksi sitten tämä hyvän näköinen Stefa tästä tiehensä. Niin en mä tietystikään näyttänyt teille, että kuinka mä purkasin tuon perän tuolta nuon ja irrotin tämän, koska sehän meni kaikki aivan nappiin. Ei yhtään tarvinnut mitään kirosanaa käyttää. Stefa lähtee tuosta vaan vääntämällä ja uusi tilalle naputtamalla sitten. Siinä on peränkoppa. Haistakaa siitä. Oh. Siltä se haisoo. Perkele. Nyt sitten tämä tietysti putsataan ja vois kai tähän vähän suihkahuttaa maalia tähän päälle. Olisi sellainen ulkopuolinen ruostesuojaus tälle peräkopalle samalla. Siinä on nyt peräkoppa, siinä oli pikkuusia reikiä, mutta mä hitsasin ne umpehen ja unohdin painaa äsken tätä punaista nappulaa tässä kamerassa. Niin ei tullut videolle mitä sanoona. Nyt se jää ikuisesti mysteeriksi. Mä ottaisin se akseli, se Stefan siitä sitten pois ja havaittiin tietysti, että mullahan on väärän kokoinen Stefa. Siinä sitten odotellessa kasasin jarrut tänne molemmin puolin paikalleensa ja tässä kun makasin tässä näin ja otin ruuvimesselillä koputtelin, niin tästähän puuttuu niinku pelliä. Pellitöistä mä en jaksa kuvata muuten, mutta mulla on tällainen putkentaivutin, että siinä on pelli puristimella pistetty tällä raudalla kiinni ja sitten kun vaan vasaralla täältä taputtelee näin, niin siinähän se pelli taittuu sitten. Pikkuhiljaa. Mä näistä pellitöistä jaksa teille nyt videota kuvata, kun mua ei huvita kuvata. Eihän se ole mikään vanha auto, jos ei siitä voi muutaman metrin ylimääräisiä sähköasennuksia purkaa. Totta kai sä säästät nämä johdot mahdollista myöhempää käyttöä varten. Se siitä sitten. Tiedän nyt sitten kannattiko tästä videota tehdä, mutta kansa janoaa YouTubeen sisältöä. Ei. Paska.